Heissuli Veisasta, mä alan Keikyästä, Reinolan Sanni Remaksilta tässä, moi. Me ollaan täällä katsomassa tällaista kivaa 55 rakennettua tilavaa omakotitaloa. Täällä on sisällä tehty nätisti pintaremonttia, kuten näkyy, kauniit vaaleet, nykyaikaiset pinnat. Täällä on ikkunat uusittu 90-luvulla ja muutenkin kaiken näköistä, esimerkiksi kylpyhuone remontoitu. Toki vielä vanhassa talossa riittää varmasti tekemistä uudellekin asukkaalle. Mutta parasta täällä on nämä isot valoisat huoneet. Alakerrassa on yksi makuuhuone, olohuone, keittiö ja WC. Ylhäällä kaksi tosi tilavaa makuuhuonetta, jotka on jaettavissa useammallekin lapselle. Ja sitten tuolla kellarissa on kellaritila. Talon päädyssä on yhden auton autotalli, varastotilaa ja sen lisäksi tuossa pihamaalla on tuommoinen 36-neliöinen tilava kylmä autotallirakennus. Tässä tien toisella puolella aivan vastapäätä tuolla talo on uimaranta. Tää sopii lapsillekin, tässä on tämmönen kiva poukama ja oikeesti aika käy. Tää käy ihan kesämökkinäkin, hei tosta pääsee suoraan uimaan. Ei muuta kuin pistä soittain Sannille, niin pääset kattoon tän kohteen ihan omin silmin.